Tässä nyt sitten tämmönen. Tai just näitä, mikä on tullut viimeisimmän niin päivityksen myötä tähän pelin mukaan. Eli ne on nää tämmöset kuorma-autot. Ja nää. Tää on ihan. Kyllä tänne ihan pääsee. Ja tosta voi to ohjaamo hytin niin valon laittaa päälle. Se onnistuu ihan. Täällä on ihan aika lailla, täällä on kaikki tämmöstä uuden verosta näyttäis oleva. Mitä tossa lukee tossa? Ölgeruk. Tulee vähän mieleen joku. Sitten tuolla Bremsgruk. Vähän mieleen joku unkarin kieli jostain syystä. Sitten se oli tuosta, mistä saa poistaa kasvoja tota. Tätä näin. Tänne menee noin öljyt. Verenjäähyki on muualla. Tossa oli toi öljyliha. Ei siellä ollut mitään, mutta mitä ihmeen seossa tässä? Ei taida oikeesti tommosella. Harmi kun tässä nyt tulee yö. Mä ven antoi yö yli. Päätin vaan, että jos nyt tän päivitys se kannattais vähän esitellä. Tää on ihan tämmönen. Tässä on mitä elitystä. Ilpeä. Tää on tämmönen niinku. Tohon voi kai kiinnittää jonkun semmosen trailerin tommosen toisen. Tohon noin. Se on ihan tommonen. Tuo aika lailla semmonen. Siis aika lailla semmonen uuden veronen. Että tämmösiä joita ei joskus nähnyt, kun tämmönen vähän huonompi kuntoisempi on nispaunautunut tonne noin tohon ylikulkusiltarakennuksen piereen. Täällä on myös tää jäähytin puolisko tyhjillään. Huoltamolta mitään on kelvollista. Jos tää tämmönen. Tää on ihan tän tyhjä. Tää on ihan tämmönen uusi. Onkos tää tähän? Se on tohon kelpaavaa sorttia kyllä ainakin. Katotaas vielä. Toi on niinku semmonen vähän ruosteisempi. Näihin ei tosiaan kannata näihin jäähyttimiin laittaa alkoholia. Ainakaan pelkästään raaka-alkoholia, kun alkaa herkemmin keittämään joka tapauksessa. Tuolla hylky, sieltä voisi löytää jotain mitä tässä nyt tarvitsee. Mitähän tässä nyt sitten? Bensaa ja öljyä siellä. Ei, hyvää päivää.
tossa, minä otan ton. Ja tosiaan tästä pääsee tähän jäähyttimeen käsisku. Ottaa tän näin, tän mikä tässä on, niin tosta irti. Niin se on, ne pääsee ihan silleen. Ei se mitenkään vaikee omaksua. Vaikka vaikuttaisikin siltä, mutta onko minulla täällä ei hitto, tossa on vaan vajaa litra bensiiniä. Minä sitä tarvitse. Enempi tarvitsisi nyt öljyä ja tuolla on tyhjillä. Onkos täällä me mitään vettä tai öljyä tai mitään? Tossa on vettä, hyvä kuu. Taks on sitä mitään mukana, vesikanisteria. Kai taitte vesikanisteri korkkia tai mitään muitakaan korkkia avata. Toinen kyllä täytyy, mutta ei toista. Silloin kun täyttää vaikka jäähytin säiliötä, niin ei siinä tarvitse kanisterin korkki avata. Ainakaan vielä. No, se meni sinne. Mites olikohan tässä jotain semmoista, että tää tässä täytyisi nyt olla öljyä. Mutta öljypuoli on kyllä aika huono. Hei jessos. Sitten lähde se. Joku on tää niin, että tää vaat... Tää taas vaatia muuten ihan riisseliä tämä. Jos se jotain tuommoista ihme kakstahtiseosta oli nyt sitten. Ei ota muu ku... Koittaa se sieltä sattua. No minä sitä ottaa... Tosta letku letke ja sitten... Letku ei huojous kuin mikäkin peitikka tossa. Niin no joo. Tällään se onnistuu to tyhjäs tosta turhasta, mitä tonne ei kuuluis ollenkaan. Tälle nyt näe erityistä mitään käyttöä. Eli tässä nyt tarvitsis vettä, täällä on tilkkane. Mutta kun tarvitsis giisseliä tarvitsen. Ja sitten minä tarvitsen öljyä. Montako tuo on? Siinä on kaksi kanisteria. Tuossa on yksi kanisteri sitten sain. Eli kolme yhteensä. Selvä. Nyt sitten minun täytyisi... ja vaihtaa tuohon autoon.
Mä teen niin, että minä haen tuolta niin tuosta hyllyltä niin jotain. Tosin siinä vielä tää aikaa. Nyt on sit sitä niistä öljyä ja kiisseliä. Sitten tuosta aluksesta, niin se ei mitenkään kauhean kaukana tuosta tiestä sijainnut. Tässä kyllä joskus voi horisontti aiheuttaa tuommoista vääristymää, että saattaa niinku lähempänä, mutta sit se onkin yllättävän kaukana. Että kun tässä saa tää katosteltua ajo valmiiksi, niin tässä voi palata itse asiassa tonne noin tonne aluksen hyllylle ja sieltä hakee lisää viisseliä. Nää otin sieltä vaan tällai niin sanotusti hätävaralle. Tässä voi tässäkin näissä niin. Niin että tää voi muuten tän voi tän lava aukasta. Tää on ihan kätevää silloin kun tänne haluaa vaikka tynnyreitä tonne nolla lastata. Sitten kun normaalisti noita aluksia on mitenkään koi yleisesti paljon, niin sitä voi sitten sillai, että se on järkevää niitä vähän niitä kiissiä ja semmosia tarvikkeita tuonne taakse laittaa. Osalta kannattaa osa ohjaamo hyttiin ehkä sijoittaa ottaa vieläkin sivummalle. Joo, ja tää on ihan tämmönen uusi juttu tää kuormurikki. Sinne. 10 litraa, toi näyttää vetävä. Ei puolet tästä kanisterista. Noni. No voi hevosen perse. Minä en tota tarkoittanut, kun piti sulkea tosta toi korkki, mutta no, pääasia, että ylipuoli on kunnossa. Miten se to? Tää on vähän semmonen uusi asia minullekin, niin en minä tätä. Nyt F ja sitten liitä. No niin. Näyttää punaista nuo. Katsotaanpa miten tää toimii. No, on tässä ainakin jousiluskonnuksissa. Vähän lähellä edelleen tota hylkyä kohde. Onni, se on siinä. Mä en oo oikein tiedä tossa
tosta, että onks toi minkälainen tehonauku tää itse tää kuorma-auto. On ottaa vaikee vähän lähtee aata vaikee. Oikeus on sanoo. Mutta se on se uuden päivityksen myötä tullu. Toi kanisteri nyt voi jää tohon. Toi oli se yksi diesel-kanisteri, jonka minä aiemmin tohon jätin, kun noterasin se. Mitä se nyt bugaa tossa rekan kanssa? Se on vähän vaikeeta, jos kun siinä voi sattua jotain vakavempaakin. Ei muuten, mutta rekka voi lähteä lentämään taivaan tuuliin. On tässä niin ennenkin käynyt. Että toimistossa saan kaksitahtiseos joku vastaava. Vaikea sanoa, en oo ite kokeillu. Oletan olla tyhjillä mitään. Täällä on eni osa tyhjiä yleensä. Tän nyt tiedä enimmästä osasta, mutta ainakin puolet. Tyhjää joo, ei täällä. Siin oli diesel ja se on hyvä. En minä tommosta kaksitahtisos paskaa tarvitse. Tässä nyt pystyy vielä kantaa. Tähän tässä on jotain 48 litraa dieseliäkö. Toi tommonen toi rekka vaatii juuri sitä dieseliä. Ainakin minun pietäkseni. Mitä olen itse jo kertaalleen testannut. Sinne sitä vaan lisää sitä vetöä. Ainakin voi sitten mennä pidemmälle, kun tässä on sitä dieseliä sitten. Koska sitä ei välttämättä ihan heti tähän tule sitä uutta dieseliä lisää. Mutta eipä sitä ikinä tiedä. No niin. Mä voin kyllä sanoa näistä tämmösistä kuormureista, että ne on niistä aina tähän sinänsä itse toivonut henkilökohtaisesti, ja nyt tässä on sitten näitä kuormureita mahdollista päästä ajeleen. Hei, mites tää tässä on tolla oudosti? En minä kyllä tiedä. Voi olla, että se ei oo ihan se. Dismount. Tässä olla vaan joku semmonen uri siinä. Sanoa. Nyt se ei ainakaan sillä miten tahansa sille omituisesti niin kuin se on äsken.
maksimissaan toi vetää toi tankki niin 150 litraa. Ja sitten tästäkin tästä tuossakin näyttäisi olevan ihan semmonen kello, josta näkee ajankulun tosta noin. Tossa kun toi mittaa tota aikaa, tossa toi kello tossa keskellä, niin tulee pikkasen mieleen toi Mais Summerkarpelin se loka-auto, kun siinäkin on kans semmonen kello, joka näyttää tuo ajankulu. No, mitäpä siitä. Ja ite muista mikä tää malli oli. Kuotamuri. Minä sitä osaa sanoa. Tuosta ulkoa. Mut tommonen kuitenkin ja aika lailla lähes uudenvetoinen. Mutta kysytäänpäs nyt tälle, että mitä mieltä te olette näistä tämmöisistä kuormureista, joilta tätä nykyä voi löytää tästä The Long Ride -pelistä. Saa kommentoida asiasta ihan vapaasti. Vapaasti sitten. Tässä oli nyt tää päivitysvideo sitten ohi. Kiitoksia katselusta.